Teollisuus on nostamassa Suomea ja tätä aluetta aika hyvin tällä hetkellä. Rakentaminen on vahvassa vauhdissa. Laivarakennusklusteri on todella hyvässä iskussa. 8 vuotta tilauskirjat telakalla täynnä. Raumalla rakennetaan tekosaaria. Uudessa kaupungissa kootaan mersuja. Tämä on todella merkittävä tälle alueelle. Mutta erilaista osaamista kyllä tarvitaan vielä tulevaisuudessakin. Laivarakennusklusterista, jos otetaan esimerkiksi, niin nämä uudet risteilijät ei ole mitään teräsmöykkyjä, vaan siellä on äärimmäisen paljon uutta teknologiaa ja innovaatioita mukana. Suunnittelussa käytetään virtuaalitodellisuutta, robotiikkaa. Siellä on, voi surffata esimerkiksi laivan kannella, siis laivan sisäpuolella ja niin edelleen. Täällä tehdään paljon tämän tyyppistä juttua ja tulevaisuudessa tarvitaan tämän tyyppistä osaamista taatusti vielä enemmän.